Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see. No niin, hello, meikäläisen nimi on Jan Eloksi ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on... Mä olen kännykättöpettäjä. Joo, mä teen kaikki videot, kaikki livet kännykällä. Joo. Mä haluan olla kännykkätubettaja, koska kännykällä on helppo tehdä videoita. Koska kännykkä tulee joka paikka mukaan, niin sen takia. Ja muutenkin mä teen kännykällä. Mä teen kännykällä TikTokkejakin ja... Niin. Joo, mä olen nyt tämän. Et, joo. Joo. Menossa kotio päin. Et, joo. Näin no. Täällä paistaa aurinko. Jep. Aurinko paistaa. Mut joo. Se on sitten seuraava video. Se on moro. Tilaa kanavaa!